Ei kaikki. Mut suuri Mun osa mielestä kanssa. kaikki on. Etäsuhe on sitten eri asia, se on ihan valid. Venla tietää silleen, mitä mä tarkoitan, niin kuin, että jotkut on. Goon corner. Ei kun mä tarkoitan sitä, mistä me puhuttiin silloin ajan, että suuri osa siitä jostain kommunitystä on niinku vasta. Niinku semmonen ei oo ihan ok. Tää on sairasta. Tosi sairasta. Se ei oo yhtään terve. Niinpä. Anyway, kun mulla on tarpeeksi rahaa, koska läppäjuttu mennä Kazakstaniin, sitten yli raidaa tää vitun jatkotalo. Joo, totta kai. Pitää lennättää se Suomeen. Jos aivan kunnon masterplan, kun se oikeesti silloinkin, niin kun meillä ei ollut niin mitään meidän välillä, quote unquote. Tää kenttää. Ai kopiiko? Mä veri se. Unohda koko juttu, se oli vaan läppä, mutta vittu GG. Nice. Nice. Enkä nyt vielä mennä suihkuun. Ootapa 1113 plus 935. 2000. Mut siis Martlandin poikainen, se oli ihan vaan läppä. 2000. Mä nyt oikeesti haluan nähdä sitä.